Tervetuloa tänne Pohjois-Pasilan City-varastolle. Täällä meillä on 1-34 pienvarastoja. Lähdetään tutustua tarkemmin. Sisäänkäyntejä meillä on täällä Pohjois-Pasilassa kaiken kaikkiaan 3 kappaletta. Meillä on ton ykköskerroksen lisäksi B-kerros ja sitten tän rampin kautta mennään kakkoskerrokseen. Sisäänkäynti City-varastoon on todella helppoa. Soitat vain matkapuhelimestasi ovinumeroon ja ovi aukeaa. Kun sä oot päässyt sisälle varastoon, niin pääoven vierestä sä löydät pohjakartan. Ja sen avulla sä suunnistat parhaiten sun omaan varastoon. Tavaroiden siirtämistä varten City-varasto tarjoaa ilmaisia kuljetusvälineitä. Valikoimiin kuuluu muun muassa pumppukärryt, nokkakärryt ja erilaiset vaunut. City-varastossa on erityisesti kiinnitetty huomiota viihtyisyyteen. Tilat on varastointikäyttöön lämpimiä, valoisia ja siistiä. Perinteisten pienvarastojen lisäksi me vuokrataan täällä Pohjois-Pasilassa myös hiukan edullisempia teräsverkkovarastoja. Tavarasi ovat meillä turvassa. Kaikissa City-varastoissa on tallentava kameravalvonta, kulunvalvonta sekä säännölliset tarkistuskäynnit. Näin helppoa varastointi meillä on. Tervetuloa Pohjois-Pasilan City-varaston asiakkaaksi.